niin laski Marsalkan silmäluomi. Oli mustana taivas ja kusessa Suomi oli murtunut kannas ja armeijan teräs. Sen sankarit metsissä käätyjä keräs. Jo päämajan saavutti tykkien jyry. Oli viivori mennyt, oo kohtalon tyly. Ja ruoste raiskasi kauhavan rautaa. Suur Suomelle kaivettiin kookasta hautaa. Oli rinnassa pelko ja kaulassa sisu. Ja Suomen leijonan aukuva kisu. Kovin heikosti lohdutti seikka se, että oli pullossa tilikkanen äänisen vettä. Että kirottu Kemppisen tehtä tohti, että prikati laukkasi Kongolaa kohti. Että osaakin olla niin itsepäinen, tuo parjattu sotamies venäläinen. Turukka deva de sommei hende, o deva vaara siit. Som Adolf Hitsende, vaan ei sittenkään tappio mieltäni paina. Olen taistellut usein ja hävinnyt aina. Valan kerran hän vannoi miekkani tuppeen. Panen vasta sitten kun viimeiseen kuppeen. On kamppailtu, kaaduttu, osani nätti. Vasta sitten kun vapaa on liivi ja lätti. Lojui nurkassa miekkansa tupetta yhä, Nikleen sitä jynsäili, arki tai pyhä. Oli kartalta pyyhkäisty veljemme eesti, sitä siilas tuo tuijotti lasittuneesti. Kerran jalosti yleni eloni kaari, kumpa istuisi vieläkin Kremlissä tsaari. Vaan ei siellä lemussa vodkan ja kaalin, puno juon ja molotov, niin ja se Stalin. Mut niinhän se on, akvaan opörvannat. Senhän palkaksi saat, kun sä parhaasi annat. Ura katkeaa mulla nyt, tasakkain peitsiin kaivopuisto. Adjö, minä matkustan Sveitsiin. Teille Heinrichs ja Airo myös hyvästi sanon. Ja kaikkia kiitän ja anteeksi anon. Pian sammuvat lieskat ja hälvenee sauhu. Älä muistele pahalla Marokon kauhu. Niin Marsalkan tuomi vihdoin taas nousi. Verisininen tyyneski suolissa sousi. Hän huokasi, hetkisen ääneti vietti. Hän jäätyväis sanoja miehille mietti. Hän selkänsä suoristi, käskynsä jakoi. Ja kirjuri käskyn sen komeella takoi. Te kuulkaa sankarit summan ja kollaan. Päivä käskyni viimeinen kusessa ollaan.